Nuori puolustaja Oskari Laaksonen kokeilemaan, mutta paukuttaa hänkin vain pääty. Pleksejä kaatuu jatkotilanteessa kiekon kanssa, näin pelikanssin paikka! Ja siinä on tämän ottelun avausmaali! Siihen syntyy tämän ottelun avausmaali, kun 15.08 jää vielä kelloon. Taavi Vartiainen tuulettaa maalia ja näin pelikans suhteellisen sekavan vaiheen jälkeen siirtyy tässä ottelussa johtoon. 18-vuotias Ilves-puolustaja Oskari Laaksonen kaatuu.